kevyttä ja niinku, vähän jopa niinku vellovaa. Tullaan sitten kuulemaan sellaista rypistystä. On semmoista rauhallisempaa meininkiä. Kuivaa, kivenkovaa graniittia. Lainehtiva vesi. Meinaa sit vähän rankasta mun soolokeihästä tällä kertaa niinku semmoselle tatsille, että sä et oo ikinä kuullutkaan. Ja täytyy olla tosiaan vähän tarkkaan niiden erotilotteluja kanssa. Se lähtee helposti käsissä niin kuin aikaisemminkin huomattu. Breikataan tää studion jälkeen välittömästi isosti maailmalle, lähdetään Eurooppaan. Eli ajateltiin kotimaan keikoille tästä suuntailla. Ja vedetään niin kovaa, että saksalaisiltakin tippuu viikset päästä. silleen pikkuhiljaa niinku Porin kautta lähtee rakentamaan. Kurjalaisesta harjoittelusta treenaamisesta. Sekä on 3 rummut täällä vai? Joo. Ja Freddie Mercurysta. Viiksistä.